Morjesta. Toisiksi viimeinen viikko menossa. Itse asiassa ollaan jo keskiviikossa. Pääsin tuo laittaa tätä pätkää täältä. Eli viikko 11 ja ensi viikolla sitten toi finaaliviikko tämän ohjelman kohdalta. Tähän videon pätkään tuosta viime viikolta, niin ajattelin laittaa pienen liikepankkisessio. Tuossa kuvasin yksien treenien yhteydessä vähän noita yleisimpiä liikkeitä ihan randomisti, että mitä on tullut tehtyä ja miltä se näyttää ylipäätään, kun niitä Jukan suunnittelemia liikkeitä tehdään, niin kun varsinkin täällä ohjelman loppupäässä, missä on vähän enemmän sellaista toiminnallisuutta ja muuta vastaavaa. Aika hauska katsella omaa tekemistä. Osaltaan myöskin surullista, että se on edelleen niin kuin ton näköistä paikka ja surullista itse asiassa silläkin tavalla, että siinä on kuitenkin tapahtunut kehitystä aika paljon tässä koko ohjelman aikana ylipäätään. Olisi ollut aika hauska tehdä, jos olisi tiennyt nämä liikkeet silloin alussa, niin tehdä näistä liikkeistä silloin omat versiot ja katsoa nyt tällä, että miten niiden liikkeiden tekeminen muuttuu matkan varrella. Vähän näin päässä olet varmaan ihan samaa mieltä meikäisen kanssa, tuossa on vielä aika paljon tekemistä. Tai tietää äsken, että on niin kuin, voi kehittyä vielä todella paljon kaikkien näiden liikkeiden tekemisessä ja muutenkin tuossa liikkuvuudessa. Toisaalta mulla on tietysti vähän sellainenkin fiilis, että en mä nyt välttämättä silloin yksi osa viikkoakaan sitten niin kuin ihan niin kuin paskimmassa kunnossa ollut. Löytyy varmaan niin kuin vieläkin kankeampia tyyppejä tuolta, että mikä on sitten meidän normaali tilanne tai normaali tilanne, millekä tasolle me ollaan tällä hetkellä niin kuin vajottu, voiko sanoa noin pahasti. Mutta sanotaan tällaiset niin kuin vähän yli nelikymppiset vanhemmat, erityisesti miehet, varmaan naistenkin puolella haasteita, varmasti meillä kaikilla on niitä haasteita. Ollaan, liikkuvuus on heikentynyt passiivisen elämäntavan vuoksi. Ei tehdä riittävän monipuolisia harjoituksia, liikutaan vähän yksipuolisesti, jos liikutaan, ja muuta vastaavaa. Eli kyllä tässä työsarkaa riittää. Mutta mennään katsoa seuraavaksi vähän noita liikkeitä ja palataan sitten loppuun vielä lyhyelle tiivistykselle. No niin, sitten päästäänkin itse asiassa tuon viime viikon ohjelman liikkeeseen. Eli heti näkyy, että rintarangan kierrossa on vielä saavutettavaa, mutta on aika mielenkiintoista tasapainoilua. Iso mies yrittää vääntää itsensä kuntoon ja kyllä se sitten nyt pystyy pääsemään, mutta ei kyllä jalkoja ilmaansa ole vielä. Tuossa tulee toiselle puolelle, näkyy vähän paremmin tuo olkapää, lattia, jalka ylös ja nosto. Tuosta pitäisi saada vielä jalat ylös ilmaa, niin kuin Jukka tekee. Aika jäätävä liike. Pyramidiasennossa melkein pääsee pyramidiasentoon. Näkyy, että siellä on vielä rintarangassa. On tietysti kireyttä käsiä, pitäisi saada sieltä enemmän linjaan tuon selän kanssa ja enemmän vielä itteensä koukkuun. Mutta ihan hyvää punnerussettiä. Äärimmäisen hyvä liike ylipäätään niin kuin tehdä kaikille. Jos pystyy pitämään kantapäät vielä maassa, niin sieltä saisi kunnon venytyksen. Yhden jalan kyykky on kyllä ihan sairasta. Tässä voisi tavoitteeksi heittää, että pääsisi niin kuin kunnolla perseen alas ja sieltä ylös, mutta kun tasapainon kanssa on jo ongelmia. Tuossa oikea jalka on vielä selkeästi parempi. Vasemmalla kun yrittää tehdä, niin eihän tässä pysy edes pystyssä. Tietysti tuossa oli vähän treenin päätteeksi, jos yrittää selitellä asiasta, että miksi ei pääse liikkeelle. Mutta kyllä tuossa niin tasapainossa kehitettävää, keskivartalon hallinnassa kehitettävää. Jalassa on ehkä voisi olla potkujakin, jos vaan pääsisi sinne syvemmälle. Turkkilainen ylösnousu, niin tässä vein just kahvakuulan pois. Ennen tätä tein liikkeitä 24 kilon kahvakuulalla, mutta unohdin sen sitten tuonne salille ja vahtimestari tuli laittamaan oven kiinni, niin en saanut enää kahvakuulaa käyttöön, joten teen sitten tässä esimerkkinä ilman kahvakuulaa. Mutta tämä on vaan liikkeenä niin loistava, että kun tuon tekee painojen kanssa, niin siinä on tehojakin kyllä ihan sairaasti saa tässä liikkeessä. Mutta tämä on koska tekniikan opettelu on kyllä äärimmäisen tärkeää ja Jukalla on tässä ohjelmassa hyvä. Mennään vaihe vaiheelta tämä läpi, koko liike, niin siinä tulee harjoiteltua ne eri liikeosiot ja sitten pystyy tekemään sitä turvallisesti ihan painojenkin kanssa. Tätä vatsakeinuntaa tai vatsakeinuntaa oli jo aikaisemminkin mulla tuolla videolla. Mä tykkään tästä ylipäätään tästä liikkeestä. Siinä on hauska yrittää pysäyttää itteensä, saa tuonne keskivartaloon vähän pitoa ja samalla tuo aika rento tai tulee rento fiilis tuosta keinutuksesta.
Tätäkin pysty tekemään ihan missä tahansa, kotona aamulla, jopa työpaikalla, ei tarvitse hirveästi pehmusteita, niin toi liike onnistuu kyllä ihan hyvin. Ihan siellä ei toi palleriina, nilkka, ojennus kyllä vielä lähde, mutta eikä sitä joskus. Jalan ylös potku, niin kyllä tässä vaan niin kuin näkee sen jumalattoman jäykkyyden, mikä tuolla kropassa on. Että tämä kun olen sitten nähnyt 11 viikkoa sitten, niin Jeesus ei olisi päässyt edes tuohon asentoon, puhumattakaan siitä, että jalka olisi pyrkinyt niin kuin nostaa sieltä ylöspäin. Nilkkojen liikkuvuus, sekin on parantunut tässä ohjelman aikana ihan huomattavasti. Nyt pystyy istumaankin nilkkojen päällä ihan kunnolla, ne taipuu sinne, mutta että katossa on töitä vielä tehtävänä. Tämä on hauska liike. Ensimmäisenä ihan jalat ja jalkapöydätkin tuolla varpaat maassa ihan onnistuu keneltä tahansa. Tekee hyvän pidon ja kun muistaa vetää vattaa sisään, kun lähtee tekemään, niin tässä saa kyllä ihan kivaa liikettä. Mutta sitten kun nostaa noin jalat ilmaan, niin on pelkästään polvet ja kädet maassa, niin tässä tulee jo kyllä ihan sitten jo haastetta, niin kuin huomaa, niin tasapainon pitäminen ja keskittyminen sinne keskivartaloon saada pitoon, niin tätä kannattaa kokeilla kotona. Pienillä asioilla saa niin kuin liikkeeseen ihan huimasti teho lisää ja joutuu niin kuin jännittämään ja treenaamaan eri paikkoja. Jalannosto, tämä olisi ehkä pitänyt tehdä sillä, että näkisi sitten niin kuin tuohon suoraan edestäpäin, että kuinka paljon vartalo menee sivuun, kun jalkaa nostaa sieltä tuohon eteen ja takaisin. Tässäkin pyrkii pitämään sitä keskivartaloa tiukkana. Ja tämä liike sillä, että jalka edessä pelkästään ilmassa, ettei aina olkaan koskettaa maahan, niin tuo taas pienellä asialla hirveästi siihen haastetta lisää. Suosittelen testailemaan liikettä kyllä. Myöskin tuolla tavalla, että jalka on tuolla ilmassa, hänen näköjään pikku hienpyyhkimistauko ja vielä keskittyneesti yritetään, josko sait pidettyä, ei onnistu. Miten toisella jalalla, pysyykö vähän paremmin? No siinä oli vähän enemmän pitoa. Etumien punneruksesta jalan väliinvienti ja sitten tuonne vierelle, niin tässä on hienosti huomaa tuon jalkaterän, päkiän, nilkan liikkuvuuden. Tällä päin, kun menee toi vasen jalka tuohon käsien väliin, niin pääsee kunnolla istumaan oikeassa jalassa, on jalkapöydässä. Vielä kireyksiä. Tästä menee ihan nätisti, mutta sitten täältä, otetaanko vielä tulee toinen puoli, niin tästä ei pääse ylös, eli toi, ei kunnolla tuo jalkaterä, nilkka liiku tuossa oikeassa jalassa vielä, eli sinne töitä. Ja toikin on parantunut siis oikeasti todella paljon. No sitten se, mitä tehtiin heti alussa, Jukan mielestä maailman paras liike, niin tästä on mun parempi puoli, vasen puoli työntää ihan ok. Nyt mulla on vaan edelleen sekin huomannut, että etureidet, lonkan koukistajat on vielä niin kireet, että se tuo tähän lisää haastetta. Tämä oikea puoli on parantunut kyllä myöskin, mutta kyllä siinä on paljon töitä, että sen saisi toimiin tuon pakaran kunnolla ja vielä liikettä tuonne lantioon. Eli paljon on tekemistä ja mikä onkaan sitten, kun fiilis on nyt jo paljon parempi, pystyy liikkuu juokseen paljon paremmin kuin aikaisemmin. Ja uskaltaa tehdä, niin mikä se onkaan sitten, kun tuo vielä paranee. Eteen taivutus, siinä alkaa olemaan jo ihan kunnollista tuo tilannetta, ja tähän on hyvä lopetella nämä liikkeet. No niin, siinä oli vähän liikesarjaa. Tein tosiaan ihan ne sillä, että mikä tuli vaan mieleen, että mitä liikkeitä voisi kokeilla, ja pääsin vähän itsekin katsoa, että miltä niiden tekeminen näyttää, ja onhan se... Niin kuin näkyy, niin paljon on tehtävää. Paljon on tehtävää, paljon on niin kuin mahdollisuutta kehittyä. Ja just varsin kun vertaan ja näkee noita omia liikkeitä, miten teen, niin sitten mä katson, miten Jukka tekee omilla videoillaan ne omat liikkeet, niin kyllä täytyy myöntää, että Jukka on tehnyt hienoa työtä oman kroppansa kanssa näiden vuosien varrella. Mitä muistan Jukasta vuosien takaa, niin ei ole kyllä mikään ollut mikään ihan liikkuvin kaveri. Kaveri nuorempana ja nyt tosiaan ne näyttää niin helpolta ne rintarangan kierrot ja nostot ja kaikki nämä pyramiidit ja muut vastaavat liikkeet, että tosta on kyllä jumalaton matka itsellä vielä eteenpäin. Ja niin kuin tuossa jo alussa mainitsin, niin kun nämä olisi nähnyt vielä silloin 11 viikkoa sitten, kun kuvitteli, että jotenkin osaisi niin kuin tehdä jotain liikkeitä ja mietti, että minkä takia mulla toi alaselkä aina prakaa ja minkä takia mulla on ongelmia siellä ja täällä, niin kyllä se vaan on jukoliste. Yksinkertaisesti kiinni siitä, että niin rajoittuneet liikeradat kropassa ja sen eteen vaan pitää tehdä jumalattoman paljon töitä. Ja tämä itse asiassa tämä
tuon omien liikkeiden katsominen ja videoiminen antoi taas vähän vielä lisää motivaatiota näiden systeemien, näiden samojen harjoitteiden tekemiseen myös jatkossa. Eli nyt tässä on tosiaan 1,5 viikkoa tätä virallista ohjelmaa jäljellä. Ja sitten tehdään viimeisen kerran testit, katsotaan mitä ne näyttää siellä. Ehkä voisi jotain muutakin liikkeitä siihen ottaa siinä kohtaa mukaan. Mutta lähdetään treenaamaan. Tänään tässä kello on 6 pintaan, niin koti on vähän poikkeamaan ja sitten tuonne Ikurihallille jatkamaan noita liikkuvuustreenejä. Ei se auta. Kuitenkin siitä hyvä tilanne tässä kohtaa, että sä voit itse valita, mitä teet. Ja mahdollisuus on varmasti kaikilla lähteä tekemään noita liikkuvuusharjoitteita, ei voi valittaa siitä, että etteikö olisi mahdollisuuksia, vaan että se on päätös siitä, että lähdetään treenaamaan ja silloin mäkin teen tänään taas ja lähden tekemään viikon 11 treeniä tälle illalle ja palataan sitten taas tuossa astialle, kun tulee jotain sanottavaa noita videoita lisää näytettäväksi. Se on jälleen kerran. Moro.